No niin, tervetuloa tänne Serbiaan, eli Radnickin pelit huomenna. Loimaalta on lähdetty liikkeelle käsittääkseni kello 3 tänä aamuna. Millä fiiliksillä, Tuukka, tämän päivän valmistautuminen ja huominen peli? Hyvät fiilikset, kiitos. Pitkä matka on takana, mutta lähdetään katsoa hallia ja innolla ja kovalla itseluottamuksella huomiseen peliin. Okei, onko vierasjoukkuetta skautattu millään tavalla? Ollaan vähän nauhaa tässä katseltu ja reportit saatu paperilla. Käydään tänään vielä vähän kaverin pelejä yksityiskohtaisemmin läpi tuolla hallilla, niin eikä se ala ole siinä kautta. Hyvä, kiitoksia. Mikko, mitkä ne aseet on, mitkä tuo positiivisen tuloksen tälle reissulle? No varmaan ihan samat mitä oli viime pelissäkin, eli kovalla puolustuksella ja tietenkin kovalla itseluottamuksella sitten hyökkäyspäässä, että käytetään meidän laajaa materiaalia ja pelataan aggressiivisesti molemmissa päissä. Hyvä, ei muuta kuin hyvät valmistautumiset ja onnea huomiseen peliin.